Tässä on tommonen ilmainen vinkki, jos jollain jo kylpyamme jossain jalois, niin tai tiedos tai jotain muut tai niin tämmöiseen käyttöön aivan loistava. Tule talle ja niin, siis sitä oli sanomassa, että jos tommonen on, niin tule talle ja ei muuta kuin kylpyy. Kuinka kuumaa vettä. Tää on ihan vitu idiootti, mutta tää pakko. Niin jos sitä oikein kova... Oho. Oikein kova pelimies on, niin sitähän voi... Tässä samalla syödä vähän makkaraa. Ja tietenkin tarvitaan jotain, millä huuhtoo sitä alas. Näin. Nyt mä tiedän, miltä niistä kannibaalien uhreista tuntui, kun pallikaanit keitti niitä, teki soppaa. No mutta yhteenveto tästä lomasta. Pomo oli mukava ja suostui laittaa mulle tää viikon lomaa tähän vielä syksyyn, mikä oli niinku periaatteessa mennyttä lomakautta jo ja sai tuo aurinkopaneeli asennettu ja paljon muitakin hommia täällä tehty, et ei tää sinänsä mikään loma ollut. Tää on ensimmäinen päivä, kun mä en oo tehnyt oikeastaan niinku mitään. Vähän käynyt ajelemassa ja sit tuo semmosen muutama kilometri retken kävi heittämässä ja koirien kanssa. Siinä se oikeastaan sit tää päivä on mennyt ja huomenna päivä katellaan vielä ja sit lähdetään ajaa etelään. Koira on vissiin tekee makkaraa mieli, kun kuolla valuu. Mut joo. Ehdottomasti jo. Tämmönen jostain löytyy, niin ottakaa ihmeessä käyttöön. Jossain oli ollut vielä semmonen systeemi, että kaksi tämmöstä oli istutettu parisängyn runkoon ja teräksinen runko, niin se oli aika kivan näköinen. Siinä oli kaksi tällä vierekkäin.
pitää tännekin hommat vielä toinen, jos jostain löytyy. Oha. Millais täältä tehdään semmonen elokuvamainen nousu? Näin. Tämmönen vielä tämmönen pikku nyanssi, jos tämmöstä kylpyy itsellesi havittelee, niin pesu, hiustepesu etenkin, niin luonaa hienosti. Ei tarvitse tätä koko vettä tahrii samppoa vaahdolla heti ekalla kertaa, niin tietysti kun janujuomat on juotu, niin huuhdellaan vähän tölkkiä ja sitten ei muuta kuin täytetään tölkki ja näin meillä on tämmönen kevyt kenttäsuihku käytös. Näin. Ja kaikki samppoon vesi menee tuolta selätakaa maahan. Ei oo kyllä tosi mitään imeytysjärjestelmää tässä, mutta ei voi mitään. Niin vielä paljastetaan tempun salat. Millain kuuma makkara vedettiin yhtäkkiä kylvystä. Mut mulla on tässä rilli lämpeämässä tässä vieressä. Se on siitä näppärästi saatavilla. Täytyy kavereille jättää kans pienet palat. Niin. Tämmöstä. Oikeastaan nolla budjetilla. Tää on haettu yhdestä kerrostalokämpästä tää kylpyamme. Ja grilli on jostain vaimo kävi hakemassa, kun oli annettu. Eikä mene lämmitykseen kovin kauan tässä köyhämiehen paljus.